Eli Lööf menetti tuolla alussa paljon aikaa ja sama muuten valitteli Markus Grönholmkin, että ei oikein uskaltanut tulla alussa. Oli todella liukasta, kun kuviin saadaan Sankan yleisömeren eteen Mikko Hirvonen ja se on lähellä. Se on kyllä niin lähellä toi Hirvosen tilanne, että se on herran hallussa. Joo, kyllä jos Mikko tuolla maalissa, että vähän kävi ojissa, niin tossa kävi aika paljon, että kun katsoin noita edelliskuvia Lööfistä, niin hän tuli hyvin keskellä tietä ja niin kun... Mikko, miten Oudin pohja meni? No ihan törkeästi koitettiin tulla, että ehkä oli liikaakin yritystä, että oli aika monta tilannetta, että roikuttiin vähän ojen pohjissa, niin ei mikään puhas ojo, mutta yritin ainakin. Saitko väliaikoja, miten kova Markus tulee takaa? No varmaan voi olla, että lopussa ihan me oltiin ensin eelle ja sit se kiri tasoihin ja tää viimeinen pikkutei ei tullut oikein hyvin, että aloin vähän varmaan, kun meni niin pitkin ojen pohjiin. Oliko nautinnollista ajaa pitkää ojen pohjaa? Siis makee pätkähän se on, mutta on se niin hurja tie, että ei sitä oikein nauti koko aikaa.